Ollaan Oskun kanssa täällä Kaitajärvellä nyt. Kotaan tästä suurin piirtein 50 metriä tonne päin. Missä nyt vähän näkyykin jotain nuotioliäkkiä, niin siellä päin on kota jo. Osku oli tuossa hetki sitten vapaana, varmaan joku puoli tuntia, jossa on ihan omilla teillänsä. Nyt mä pistin sen remmiin, ei tarvi enää mihinkään lähteä hölmöilemään. Tässä nyt varmaan istutaan sitä jotain kolmisen tuntia ja otetaan vähän muumioin. Auto on tuo vastarannalla. Olisiko suurin piirtein 800 metriä ja pimeintä on kuin ryssä helvetissä. Tänne tämmöitteet tunnelmat täällä Kaitajärvellä koraltataan tästä Pirkitan polulla.